tai joku tehnyt mulle näin, tieksä. Millään Jave Anna Armosa. Tässä meillä on tässä on video. Tässä on paljon kysymyksiä mulla on tässä videossa. Ihan ekana. Oliks sä, tässä oli hotelli, sä olit hotellissa. Miten sä päädyit tähän hotelliin? Ei hotelli. Ei hotelli, mikä se oli? Tää oli 3-4 muijaa, tiiäksä, ne pyysi meille, ne oli mun frendi, tiiäksä, kaverit, me mentiin neidän kömpä, tiiäksä, ne sanoi, tulkaa tänne jatkoille. Eli nää ratchet ass. Sitten me mentiin neidän kömpä, tiiäksä, mun kaveri pyysi mua siihen, se sanoi, millään tuu mukaan, mä sanoin, okei, me mentiin Tampere, tiiäksä. Mutta tota, onko se noin mimmit tuossa sanoi, jotka tuovat houkuttelemaan? Noin mimmit, ne lähetti mulle viesti Snapissa, että please voitko me tullaan sinne, tiedätkö, me haluan nähdä sun, että me ollaan sun fania ja tälle, bla bla. Mä sanoin, okei, te voitte tulla tähän, tänne vähän aikaa, koska siellä oli aika paljon porukkaa. Ja sitten se muija omistajan kämpessä ei halunnut tulla enemmän porukkaa. Sitten me menitin, tiedätkö, alas yksi mun friendin kanssa. Mä moikasin ne mun jäät ja sit mä katon kulmaan takana ja sit jengi tuli siellä vitusti ulos, tiiäks? Se videosta joo. Ei näke, mut ne oli niin, ainakin 20. Tästä kato, mä olin normaalisti, mun käsi oli mun taskussa, sit heti mä tiesin se äijä yrittää jotain suoraan, mä hakkasin ja sit mä menin sisälle, että mä pystyn, tiiäksä, kunnon face to face tappele, tiiäksä, ne takana ei tule hakkaa mun, tiiäksä. Onks tää nainen tässä näin yksi niistä tyypeistä? Joo, kattokaa tämmönen, oikeesti tämmöset mimmit on kieroi, tää ja ne kaksi muuta, jotka tekee tollasia temppuja, hit on kieroi, mut jatketaan. Ei joo, sit tästä me menitin sisälle, millään jaa hulamaa, fucking gangsta. Mä en anna armon, mut tieksä. Arvostan, sä et ottanut toista puolella sisään. Mä oon pystynyt, tieksä, siellä juoksi, tieksä. Mut kun mä näin kameraa, tieksä, mä haluaisin anna toi video jengille, että ne toinen kerta ei yritä, tieksä, porukalla ne tulee tappele mukaan, koska ne ei pärjää mulle. Niin. Toi oli hullu kyllä. Mut mä annan respektit siitä, että noinkin monta äijää kävi kimppuun. Ja oliko siinä muijiakin sit messissä? Ja yksi jopa kaasun kanssa ja painat vastaan. Se oli niin. Paik, fuck Monklerin takia. Mulla ei tuli mitään, tieksä. Mä olin lapsena, mä oon niin hakattu mun veljen kaikki. Mä oon tehnyt vaara juttu, tieksä. Ne on hakannut niin mua paljon, tieksä. Mä oon niinku tää fam, tää. Ne jengi hakkaa mua ei edes kiinnosta, tieksä. Mä oon saanut niin paljon, tieksä. Hipukynnys kasvaa. Yksi juttu, tätä mä en tiennyt aikaisemmin, mutta siis siellä oli nyrkkirautoja. Joo, nyrkkirautoja, joo. Helatkaa. Joo. Mä en tiedä, näkeekö tästä. Oi vitsi, mansikat lentää. Mutta jengi sanoi mulle, tiedätkö, niinku vihaajat sanoi, että joo, hyvä, Tampereella on niinku munaa tälleen näin, mutta en mä nyt tiedä, aika pillu muuvi tollanen, et tiiäksä. Ne ei pärjännyt mulle, mutta ne sumu, tiiäks, mä pelkäsin sitä. Mä en koskaan, tiiäksä, saanut sitä. Mm-hmm. Sitten jengi sanoi, se on vittu paha, jos se menee sun silmässä, et näe mitään. Se oli sama keisi, veli. Tuntuuko 15... se sumu vielä rehellisesti? Ei. Se oli vaan 15 minuuttia näin, tiiäksä. Mä olin niin vihainen, se meni mun silmä, tiiäksä, häiritsi tosi paljon. Se oli siinä 15 minuuttia, mä laitin mun silmät kiinni, tuli parempi olla, mutta noin keisit on pikkuinen keisit, tiiäksä.